Kuokes. Joo, Kuokes. Ja se oli vähän hankala, tämä on hyvä selittää, että pöytä oli hankala, mutta se Oulun pöytä oli, tuli ensinnäkin tiukka, sitten se oli vähän tahmanen hidas, kun sitten taas vieressä, millä olin pelannut ne kaikki muut pelit aikaisemmin, ja koko ajan, niin sitten oli se oli koko ajan, mutta siinä pelaajassa mitataan, että kuka osaa niin muuttaa sen lönnin siihen, ja mä olin kyllä ihan alta vastaaja siinä ensimmäiset neljä erää. Joo, kyllä se pitää sopeutua. Niin, pitää sopeutua, se on turha niin muuttaa, että joku on erilaista, että ikinä mikä ei voi olla samalla, kyllä. Kun puhutaan niin palloista ja pöydistä ja muuta, niin se on aina pieni ero ja työnsä. Kyllä. Ei mitään, kiitoksia tästä. Kiitos. Äijä lähtee ihan kohta tulla finaaliin, kun on kello 15 tänään suhteellisesti tiukka aikataulu. No joo, tässä varmaan sopii pelaajille mun mielestä paremmin kuin se, että otellaan 6 tuntia. On. Että kyllä tuohon finaaliin täytyy vielä niin kuin saada enemmän niin kuin, miten sanoisi, rentoa kisfiilistä ja päästä vähän sellaisesti myllyttämään ja niitä päälle. Että tulee nyt kumpi tahansa Koponen tai Komi vastaan, niin joka tapauksessa pitää hyvin palaa. Kyllä. Mutta ei mitään, kiitoksia tästä ja katsellaan, miten käy. Yes. Nyt siirrytään tähän Kaisenpiliksen julmaa maailmaa. Täällä Ville mennyt 28-0 johtoon toki sielessä ja tunturi painaa just tässä on takapistopuolisessa käytöpalvelussa tilaa asetus rikki ja 5 pistettä. Elikkä mennään näillä ja kiitoksia tosiaan Petrille. Kiitin. Petri finaalissa siis tänään kello 15.00 ja vastustaja tulee välijärjestäjä Komi Koponen. Koponen vanha talokävijä Tuve näissä hommissa niin sanotusti tulokas. Tuve on tyhkkää pelaa tiukospaikossa ja mä veistelen siitä tiukkaa peliä. Mennään tuolla viimeiselle erille asti. Nyt siirrytään tähän Kaisaa, otetaan tää teolle. Täällä sitten Ville tosiaan Pasanen voittanut ekan erän rankkareilla 60-44. Ja nyt sitten toka erä alku. Ville saa ihan aluksen jälkeisestä tilanteesta. Hyvä valkoisen sijaan teki tuon vähän paikkymmentä ja nyt on 28-0. Kaisalla 5 pistettä nyt tehtynä. Ja nyt tässä Kari saattaa mittaa tuollaista ylikeskelle keltaista päätyvallista. Ja voi olla lähteä lyönti. Nyt sitten tässä kun Kari ihmettelee, niin sivupäivän tietoa Karasis katkenut snookkerissa, Longi Kimmo siirtynyt 2-1 johtoon. Puulissa Appas Markus 2-6, Appasta siellä 9 menee noin, 3-6 kavennus ja sitten toinen puuli Jani Sekin Aki Heiskanen 8-5. Eli siellä jopa voisi sanoa pienimuotoista yllätystä rakentamassa sielläkin. Aki tosin nyt pöydällä kaventamassa tilannetta 6-8, mutta siellä on vielä melkein täyspaikka lavalla. Eli siellä Jani tosiaan edelleen hyvää kautta pelannut koko kauden ja aktiivista harjoittelua. Nyt se näyttää kantaa iso hedelmää. Tässä ollaan yllättämässä Mr. Abideo Suomen mestaruus kahmiaa, jolla mitalit riittää laidasta toiseen. Kauhe kasa. Olisiko 30 tästä mitalia Akilla? Tässä Kari pani punaisen tuonne kulmahaakeihin asetuksena. Ville on pistepunaisen takana lähtee kyyti. Ja ideana on purkaa. Nyt en tiedä, taisi jäädä lyönnin. Ei ole kiinni vallissa. Melkein sen irti. Nyt on Karilla siinä. No, se on melkein putki, eli hirveästi omaa palloa ei liikutella muuta kuin eteen taaksepäin. Mutta tämä on paikka päästä niinku tekemään pisteitä. Joo, nimenomaan. Isolla alapallolla mennään.
No niin, Ville ottaa siinä vähän rakoa lisää, taitaa olla 7 pistettä tehtynä. 32-5 tilanne. Ja nyt sitten Kaisa on tuolla aloitus päässä. Voi hyväkätä, jos haluu. Mutta epäilen isosti, että Ville ottaa siitä asennuksen ainoastaan sitä keltaisesta. Kun on tuo pitkä punainen, niin tuo vallissa sieltä kadille apuja. Ja Ville tästä hetkinen näyttää, että hyökkää. Kyllä, lähti hyökkäämään. Mutta tuo aika pienemmuutinen tuuri talletus. Kyllä tulee. Se on hyvä pelaajamerkki, käy hyvä tuuri. No niin, Anu kyselee Heiskasen peli. Aki 6-8 perässä, eli Jani Enpäät finaalit, ja nyt Jani itse asiassa pöydällä. Siellä on vajapakka lavalla, ja no nyt Joni huittaa homman siellä, että nyt pääsee Aki sitten riehumaan. 6-8 tosiaan, sielläkin siellä 6-3 Juvalle Appasia vastaan toi toinen puuli. Sami meni jo finaaliin, Annula Karassa, Petri meni pyramidit finaaliin. Snookerissa Kimo on johtaa 2-0, ja Kaisassa mitä seurataan, 35-5-21 Kimo on johtaa. Ja tosiaan 35-5 Ville Asanen edelleen, ja nyt kaikista sitten ihmettelee, että mitä lähdetään tuosta käsipallosta tekemään. Että lähdetäänkö ylipäätään purkamaan tuota keltaista ollenkaan, siirretäänkö homma tuohon punaiselle keltaiselle, vai lähdetäänkö ottaa isommalla vuorossilla ja rikkomatta. Mä veikkaan, että Kari siirtää oman tuon punaiselle. Täällä kysytään kesättä, että parhaana kaista koneena, niin vastataan minä itse. Ei sen kummempaa, mutta jos itseä ei saa valita, niin sitten tällä hetkellä on kaksi vaihtoehtoa. Tarkin Mika tai Lindbergin Marko. Näin oli Kari juuri siirtynyt. Kari kirjoitsi oman taksisesti ehkä just kaikista pahimpaa paikkaa. Nyt Ville voi ottaa Kaisan huoletta kulmaa ottaa sitä Aki vallin kautta valkoisen siirtää valkoisen toiseen päätyy. Eli niin sanotusti ilmanen koitus. Jos Kari olisi siirtänyt 20 senttiä oman lähemmäs punaista, niin ei olisi tämmöistä mahdollista. Juuri näin. Aki valkoisen ja valkoinen pois. Tämä oli just se idea. Mielessä Karilta väärä siirto. Eli olisi pitänyt ottaa oman vähän lähemmäs punaista, jolloin ei olisi toi Aki ollut niin helppo. Pääsi ottaa ilman 11, mutta ei vaan mene. Sivulta Heiskan kaventaa 7-8, Jani Sekkistä vastaan. Nyt pari kyynty siirtämään valkoista ja näin ole Ville lyö valkoista kulmaa ja ottaa oman keskipussin viereen noin ja keltaisen päälle. Ja tässä nyt Karkas lähtee nyt valkoista pussittamaan kulmaan asti, niin oma karkaa väkisin tuonne keltaisen ja punaisen toiselle puolelle, mistä siis ei vei keltainen alle, mutta silloin päästään taktisesti siihen pisteeseen ilman mahdollisuus liimailla väripalloa Karin valkoiseen. Otti paksun siihen oma, ei mene sinne punaisen taakse. Nyt itse asiassa Ville on ok paikka. Lyödä esimerkiksi valkoista keskelle, ottaa tuon päätövoin kautta omaa palloa, joka nakeita tuon keltainen punainen akselille tai sitten päälle. Mutta se kyllä hyökkää, Ville on tarkoitus kunnossa ollut tänään. Ja tykkänyt lyödä näitä keskipalloja. Ei lähtenyt Ville hyökkää siihen keskivalkoiseen, vaan tyytyy siirtää vastustaan tuonne toiseen päätyyn. No niin, siis 12 alkaa siitä toiset semit ja käsittääkseni 12 alkaa myös juniorin kautta seniorin finaali puulissa, jolloin saadaan sitten ensimmäisiä kultamitaleita jakoon. Ja nyt kello vajaa 12, eli kiire ei ole mihinkään kellään. Hyvä syy olla aikataulussa pysytty tähän mennessä ainakin. Siellä puulissa pelattu 15-9 erää, eli Heskanen sijakkiä 7-8, Apasamareita molemmat juva 3-6. Kaisassa Villellä 1-0 johto erissä. Tätä peliä Ville johtaa 35-5. Karassa Sami Hannula selvitti finaalin tiensä 25-13. Pyramidissa Petri Pohjola voitti Rautaisen Markon 5-1. Ja Snookerissa 2-1 Kimo Long johtaa ja oikarista vastaan.
saisiko nämä Heiskanen sitten ratkaisun kysellään, niin se löytyy sieltä sm.stil.fi-sivulta live-streamit. Sieltä löytyy puustriimi, missä käsittääkseni näkyy molemmat puupöydät koko päivän samanaikaisesti molemmat. Eli sieltä näkyy ratkaisun hetket. Siellä Heiskanen 7-8 perässä Jetsi Janne vastaan. Sen verran voin sieltä sivulta sanoa, että Aki tosiaan niin pöydällä ei ole mitään superhelppoa palloa alla, eli on vähän, Aki miettii siellä, onko tuolla lyöntiä vai onko mitään muuta. No niin, sitten Landon kysyy, näyttäkää, snookeri ei enää marginaalipelit kiinnosta. Mutta snookeri löytyy livestreamit alta, snookeri streamit linkistä, koko päivä pelkää snookeria, only snooker. Kannattaa sieltä mennä siirtämään itsensä snookerin maailmaan. Vielä opetuksena, eli sm.spiel.fi ja sieltä live streamit ja sieltä snooker stream kun avaa, niin tulee koko päivä pelkkää nyökeliä. Nyt saa vähän muuttaa tähän kaisapöydän tilanteeseen, eli siinä Ville siirtää oman tuonne keltaiselle, panee pienen pressuuden, että jos Kari löi tuota puistapunnasta, mutta väitän, että Kari työntää keltaista kiinni tuohon valmiin tähtäpäivästä ja siirtää itse tuon punaisen pistapunan päälle. Kyllä lähti Kari koittaa sitä punaista kulmaa ja nyt se ei mene. Ja nyt on sitten viidellä paikka. Eli voi koittaa sitä keltaista keskellä, punaista keskellä tai sitten lähtee ottaa turvapilin valkoista kulmaa. Kannattaa Ville lähtee tähän keltaiseen. Mä en tiedä, on kyllä niin hyvä se valkoinen, tai siis punainen tolle Karille, että lyödään varmaan punaista tällä hetkellä. Kyllä lähti siihen keltaiseen lyömään, mutta ei mene. Ja nyt on sitten Karilla kavennuksen paikka. Ei mene kaivaa toi punainen keskelle. Nyt käy sit silleen, että punainen tulee tavallaan myös eteen. Se on myös alla oleva pallo Karille, mutta se on myös edessä. Eli jos Ville lyö keltaisen kulmapussille, niin silloin Kari ei näe sitä keltaista. Silloin joutuu lähteä kyyti hommiin. Ja punainen Villeltä. 5 pistettä, taso 40. Ja nyt tää valkoinen menee. Siinä on pistepunaisesta sitten paikkaa omatunut keltaiselle. Eli siellä 42 valoksesta, 45 punaisesta ja Kaisa pussiin, sitten ollaan yli 50. No ei mennä valkoinen. Eli 40 pistettä ja Karilla 5.
valkoisen hyökkäys, samalla myös oman tuonne punaisen ja keltaisen päälle, ja Eskolle, että tarvitaan kertomaan kysymyksiä, nyt ei ihan nyt näin, mutta aika lailla. Nyt jää itsellä, voisiko sanoa, että todella vajaaksi toi turvalyönti. Elikkä nyt parilla on pistä punainen hyvin alla. Lisäksi toi kulmapussin suulla oleva punainen alla. Ja sieltä sitten eteenpäin jopa keltainen. Punaisen. Eli katsotaan, lähteekö tästä nakeille vai pelaako vaan tuonne keltaiselle kautta punaiselle oma veikka, että keltaisen päälle pelataan sitä. Ei nyt mene. Oli hyvä piste punainen ja oli oikeasti paikka tehdä sitten vähän niin kuin sarjaa. Mutta ei mene ja nyt on sitten taas toisinpäin illalla sama paikka. Ville on hyvä punainen, hyvä valkoinen, toisaalta myös punainen blokkaa tuon parin keltaisen näkyvyyden, eli Ville voi myös pelkästään vaan siirtää oman tuohon keltaiselle, jolloin Kari on ollut sitten puolustuskannalle. Mutta katsotaan mitä Kari keksii, korjaa Ville. Ville painaa sieltä punaisen pussiin. Saatiin tuohon toinen SM-finalisti, eli Hanula Sam Karasta voitti Hynnisen Samulin 25-13. Ja saatiin Sami tähän paikan päälle kertoa vähän fiiliksiä. Ja lähdetään ihan Sami siitä liikkeelle, että minkälainen pöytä pelaa? No joo, pöytä oli sanottaisiko näin, että aika erilainen, missä on tottunut pelaamaan. Että Aura-biljardin pöytä, niin verkohan kuluu ja se on sitten vaikuttaa pallon liikeratoihin. Ja toi on sitten ihan pränikkaverkoja. Ja kyllä se vähän erilainen oli, mutta mä pelisin sen aika hyvin. Joo, täältä sivusilmällä seurattiin, pelattiin pyramidia siinä niin telkkaripelinä, mutta sivusilmällä tuli sitä karaa vähän yytsettäin. Kun se näyttää, että siellä tuli ihan niinku, ei mitään pelkkää helppoja, että kyllä se lähetti, tuli ihan no hyviäkin karoja. Kyllä se jotain ihan onnistui se mitään. Ihan mitään on. Mikä siinä? No, mitäs muuta, sä oot toista kertaa itse asiassa täällä, sä olit muutama vuosi sitten pelaamassa. Joo. Ja käsittääkseni, olisiko ollut näin, että silloin jäi semifinaali reitti vai mentiinkö siellä finaaliin? Joo, mä lähdin se Tyrkö. Tyrkö just, joo, kyllä. Kyllä joo, näin mä muistelin vähän. Ja, miten eroos peli, fiilis, sitten edellisestä kerrasta? Joo, nyt mä olin koko pelin ajan aika lailla pihalla pöydästä silloin viime kerralla, mutta nyt jotenkin tällä kertaa pääsin vaan sisään ehkä paremmin. Ja, tai siis, no joo, pääsin kyllä. Joo, kyllä, mutta se oli iso johto, olisiko ollut 10-2 niin kuin alkuun, ja sitten oli jo parikymmentä ja Samuli oli päässyt johonkin noin 10. Että sä otit niinku isoa kaulaa oikeastaan koko ajan ja tuossa kertoo, sä voitit 13-25. Itse asiassa mä en tiedä, onko sun tietoa lyöntävuoden määrät? Mä en tiedä, siis suht hyvin kai meni, että ehkä... Menikö jokin parikkaaseen? Joo, mä olen paremmin mennyt. Okei. Mä veikkasin, en mäkin uskalla. Peli oli kuitenkin nopea, eli tässähän alkamisaika oli 9.30, 10.47, eli kesti vähän tunnin, toi alkamisaika ei ole ihan paikkansa pitävä käsittääkseni, koska siinä on ollut päämittelyt sun muut päällä. Mä oon oppimista, niin mä sanoisin, että kun on ollut kasioissa, on varmaan keskiarvo, mutta vasilla. Se on vähän totta, että 25 paraa, se on 40 lyöntiä. Se on suurin tai 40 vuoroa. Se on suurin piirtein siinä, että ihan hyvä oli. Joo, ei tosi hieno homma. Siellä finaalivastustaja tulee sitten pelistä Johannes Kauhanen Toni Hannula. Toni on 1,5-2 vuotta myyvinyt tuo Karamaan, käynyt kaikki kisat kylläkin, mutta ei voittanut hyvin kisoja ja pärjännyt. Ja toisaalta sitten taas noppana paremmin tunnettu Johannes, niin aika kauhean äijä. Tekee vähän joka paikasta. Niin, Karsin olisi omat loppupelit molemmat yli ykkösen keskiarvoa. Joo, kyllä. Johannes on vahva. Joo, sieltä katsotaan kumpi sieltä tulee. Ja finaali tosiaan kello 15.00. Luultavasti tässä
kuvataan peli kerrallaan, eli voi olla, että kauden finaaliin välttämättä ei kuvata kokonaan, mutta toi seuraava semi kuvataan luultavasti kokonaan, ja nähdään vähän osvittaa, minkälainen joku tulee. Ei, mulla ei ole muuta ihmeellistä kysyttävää. Kiva kuulla vähän kommenttia pöydät. Itse en ole tuolla päin lyöntiä lyönnyt ja ei ole muukaan sopperi nyt tuolla Tampereen suunnalla. Joo, ja se on siis sellainen juttu, että siinä on, jos alkuun saa joitakin onnistumisia, niin siinä on sitten itseluottamuksen kohdalla ja sitten pääsee siihen pöytään just sisään. Mutta jos alkuun tulee huttaja kokee isosti, että vetää metri ohi, niin sitten siinä on lova ja sitten on vaikea saada sitä luottamusta. Joo, siinä on vaikea löytää reittiä enää, sitten, mistä korjataan, että kun mennään aika metsässä. Se on ihan just sellainen fiilis. Kyllä, mutta ei muuta. Kiitoksia hirveästi päästä jäämään ja ei muuta kuin se on finaaliin. Jeps, kiitoksia. No niin, sitten päästään taas tähän Kaisa-pelissä maailmaan ja tässä sitten Ville 57-5 johtoon ja Ville ottaa ison pankan kiinnityksen tuon finaalipaikkaan. Anteeksi, pahoittelut hirveästi Eskolle, että otettiin tuohon pieni tuommoinen spiikkiväri, että ei pysty heittämään koko järjyryttä työstä pelistä, mutta toivottavasti selvit hengissä. Ja nyt sitten palataan back in the business. Kari ottaa pitkään valkoista, ei vaan mene nyt pohjalta kuitenkin, mutta noin kun menee, noin palot kun menee, peliaikana sanotaan 5-10 kertaa, niin tuommoinen putto, sillä saadaan jo niin kuin iso kaulaan siihen, että pääsee asettelee ja pääsee dominoimaan niin sanotusti pöytää. Elikkä vastusta joutuu aina purkamaan kautta siirtelee, se pääsee niin kuin johtamaan sitä tilannetta koko ajan ja se on mun mielestä Kaisassa yksi isoimpia juttuja. Elikkä sä saat päättää, mitä siellä pöydällä tapahtuu. Tällä hetkellä Ville päättää, mitä tuo pöydällä tapahtuu. Ville johtaa tosiaan 57-5, johtaa erissä 1-0, eli matkalla molemmissa 2-0 finaaliin, mikäli Kari ei tästä ota isoa loppukiriä. Karihan ei periksi anna, se tiedetään, Kari on pitkän linjan pelaaja. Aloittanut vähän niin uudestaan pelaamisen tuossa muutama vuosi sitten. On pitää poissa, mutta nykyään taas todella aktiivista kiertämistä. Missä on Kaisan tulostaulu? Löytyy sm.spiel.fi/screen/vastaavasti, niin sieltä tulospalvelu sm.spiel.fi:stä niin löytyy kaikkien pelien reaaliaikainen tulospalvelu, eli sinne vaan chigamaan. Sivukorvalla tästä vielä, vaikka Esko ei tykkää, niin 8-8 on tilanne Heiskanen sijakkinen pelissä, eli siellä ollaan kontrassa. Jos haluatte katsoa, siirtäkää sinne Livestreamin puolelle pool-streamiin, näkyy molemmat pelit sieltä poolista. Siellä 4-7 Markus johtaa omaa peliä, tosiaan 8-8 Aki sijakkinen peli. Tässä Kaisassa 5-7-5 edelleen tilanne. Ville miettii, millä olisi ihan ok punainenkin jopa lyödä tuossa. Kari miettii, Karilla olisi ihan ok punainen lyödä tuosta. Joko pillinä kulmaan tai sitten toi omalla sivuolla punainen pienelle leikkuulla kulmaan. Kari lähtee ilmeisesti Kaisa yli keskelle lyöntiin tästä itsensä nostamaan peliin, mikä on tavallaan fiksu ratkaisu. Lähti koittaa crossia siitä ja ei menhe ja sieltä vielä happaamia 3-6 pistettä. Nyt on vielä paikka katkaista peli. Siinä on se vähän pidemmällä oleva punainen hyvin alakulma. Tämä on Villelle niin ulkopuolelle leikkuu, niin tämä on Villelle vähän kuin syömään käsisen. Mä väitän, että peli loppuu tähän. Monella alkaa toinen Kaisa-peli kysellään. Kello 12 muistaakseni alkaa kaikki toiset semifinaalit kautta puulis sitten. Naiset, juniorit, seniorit, miten järjestys siihen pelataan. Ville ottaa kuitenkin rauhallisella tällä. Ei lähde runtaamaan valotuspäädyssä. Fiksu lyönti. Molemmat punat on sisällä, oma pysyy sisällä. Keltainen tuo sivuvallissa, Karilla käsipallo. Pelitilanne -1-57. Tuolla niin kuin siinä tilanteessa, että Kari on aika ison vuoren edessä kiivettävänä. En nyt ihan kauheita omaisuuksia Karille tähän enää laittaa, että finaaliin kiivetään, mutta kaikki mahdollista. Kari yritti siihen purkaa, ei onnistu, ja nyt täytyy sanoa, että Villellä on niin kuin 1000 taalan paikka hypätä finaaliin ja lähtee taittelemaan sitten kello 15.00 sitä SM-kullasta. Pieni venys siihen ja kokoa.
sinne se menee. Tuuletukset siihen päälle ja poppa. Ville Patronen Kaisan SM-finaaliin. Etkö kysyä, näytetäänkö toista Kaisa-peliä. Tällä hetkellä lähdetään siihen, finaali suoraan kokonaisuudessaan. Ja nyt sitten seuraava 12 alkava peli kuvataan sitten Karaa, missä vastakkain Juhannes Kauhanen ja Toni Hannula. Voitaisiin hyppää